Ja kiitos teille kaikille, jotka olette tulleet tänne tänään joukkovoima mielenosoitukseen leikkauspolitiikkaa vastaan. Tässä yhteydessä haluan sanoa myös kiitokset, suurimmat mahdolliset aplodit meidän pienelle piskuiselle pippuriselle tiimille, jotka on saanut aikaan tämän mielenosoituksen. Tuntekaa tämä kehudit ja aplodit sydämessänne. Ja mä haluan käyttää tämän tilaisuuden hyväkseni myös kertoakseni, että tämä joukkovoima hallituspolitiikkaa vastaan on tämän kuluneiden vuosien aikana toiminut pääasiallisesti Facebook-viestintää käyttäen. Ellette ole vielä liittyneet Facebookissa ryhmään joukkovoima hallituspolitiikkaa vastaan, tehkää se. Seuratkaa sitä joukkovoima ryhmän viestintää ja joukkovoima hallituspolitiikkaa vastaan sivun viestintää. Sieltä te kuulette tiedot kokouksista, tapahtumista, tempauksista. Ja olkaa niin ystävällisiä, että aktivoitukaa myös itse mukaan. Aina tarvitaan tekeviä käsiä toteuttamaan uudestaan näitä tapahtumia. Ne eivät synny itsestään. Ja kuten mä oon jo sanonut, tää ei ole minkään yhden marssin kamppailu. Meidän on jaksettava, meidän on jatkettava. Tää mielenosoitus tänään päättyy nyt, mutta taistelu jatkuu, eikö niin? Mikä me ollaan? Joukko! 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 Joukkovoimaa, aivan niin. Pidetään yhtä, jatketaan taistelua. Nähdään taas turuilla ja toreilla ja siellä Facebookissa. Pidetään kamppailua yllä niin kauan kuin hallitus on kumossa. Eikö niin?